Very good evening, very good Friday evening to everybody. Oikein hyvää pitkän perjantai-iltaa kaikille. And warmly welcome into our Good Friday Easter Mystery Meditation. Sydämellisesti tervetuloa pitkän perjantain pääsiäisen mysteerimietiskelyyn. So before we go forward, I just tell a few words how we are going to do this today. Ennen kuin menemme syvemmälle eteenpäin, niin kerron muutamin sanoin, mitä tässä tapahtuu. First we are going to have some text in what Tibetan has been given to us. Muutamia tekstejä, mitä tiibettiläinen on meille antanut. And then we meditate the Gospel of Easter. Ja sen jälkeen mietiskelemme tuota pääsiäisen evankeliumia. And this is written by Matthew and Mark and also Luke. So I have been mixing them together. Ja tämä tulee nyt Matteuksen, Markuksen ja Luukkaan evankeliumista. Olen niitä laittanut yksin kansiin. And our purpose is really to just follow the text and meditate. Ja meidän tarkoituksenamme on mietiskellä tuota tekstiä. And also let us try to reflect what it is telling to us. Ja pyrkikäämme myöskin pohdiskelemaan, mitä se kertoo meille. Yesterday we had the Holy Communion. Eilen meillä oli tuo pyhä ehtoollinen, which is a huge mystery, really a big mystery. Ja tuo oli sitten eilen pyhä ehtoollinen, joka on todella syvä mysteeri kaikille. Also we have been informing that we are going to have the sacred pentagram full moon approach within this meditation, but when we have gone through this text, I was realizing that somehow it is cutting the story the way that we are not going to have guided meditation for that. So let us all meditate by ourselves. The key word for today is registration. And we are supposed to register what the group has been achieving and really bring that into our brain awareness in the sense that we are teaching some kind of way, training our brain to register things and what the group is achieving. Ja meidän tämän päivän avainsana on rekisteröiminen, ja se tarkoittaa sitä, että rekisteröimme, mitä ryhmä on saavuttanut. And also we will end the way that I just finished this story to the certain sentence, and I will not say anything. I will not say even goodbye to anybody. I just leave it there, and it indicates us this mystery process of silence, the silence of the tomb. Ja lopetan tämän mietiskelyn sitten väärättyyn kohtaan sitä tekstiä. En edes sano sitten millään lailla hyvästejä, enkä johdattele yhtään mitään siihen loppuun, vaan me lopetamme hiljaisuuteen, joka johdattaa meidät sitten haudan hiljaisuuteen 3 päiväksi. So this means that when we follow this very important initiation process, it is so huge happening it was so huge happening that it still affect nowadays. Se, mitä tapahtui, oli niin suuri tapahtuma, että sen vaikutukset vaikuttavat edelleenkin, ja siksi en halua yhtään mitään
sanoa siihen loppuun, että pääsemme kaikki vaan virittäytymään itse siihen suureen mysteeriin. So it is the great mystery what is happening into that moment when Christ is working with the Master Jesus. Ja se on niin suuri mysteeri, missä Mestari Jeesus ja Kristus työskentelevät yhdessä. And let us also remember that hierarchy has been waiting for this time to come for, as it is said, for thousands of years. Ja hierarkia on odottanut tätä hetkeä nyt tuhansia vuosia. And it means that we disciples, we forerunners, we have to do something what did John the Baptist. Ja meidän kaikkien oppilainen tulee tehdä se, minkä Johannes Kastaja teki. We have only few years left and we have a huge task, and this coronavirus belongs to something, to this same drama related to humanity and the Christ. Ja tuo koronavirus liittyy tähän suureen mysteeriin, draamaan ihmiskunnassa ja Kristuksen välillä. So I think that I have been given now these instructions. Toivottavasti olen saanut nyt ilmoitettua nuo ohjeet kaikille. Tomorrow we are going to have then at this same time the silence of the tomb meditation, ja huomenna on sitten haudan hiljaisuuden mietiskely tähän samaan aikaan. So we remind ourselves the keywords of Aries, and that now 2 days ago there was full moon, or actually however we count 3 days, 3 days ago, yes. So that's why we are relating ourselves still into the influence of the full moon. I come forth and from the plane of mind I rule. Minä tulen esiin ja mielen tasolta hallitsen. 3 päivää sitten oli täysikuu. And let us be very open. If you can, after this meditation, if you can go into this idea, and what is that spiritual idea, what is born in your mind, that you will bring forward and forth. Mikä on tuo henkinen idea, joka syntyy mielessäsi ja jonka tuot esiin? What will break through in you? Mikä sinussa saa? Mikä sinusta tulee läpi? What is that what will be resurrected? Mikä sinussa nousee ylös? Aries is that sign of resurrection. It's a powerful energy when we think about it. The energy which is breaking the stone of the tomb. Tuo voima, joka saa haudan kiven särkymään. This power which is breaking the chain bound in the matter, se voima, joka saa ketjun katkeamaan, joka on aineeseen sidottu. You may contemplate upon this question. Voimme hetken aikaa pohtia tuota kysymystä.
What about if we reflect these questions upon the group? Mitä sitten, jos ryhmän tasolta pohdimme näitä kysymyksiä? What is that? What will resurrect within us? Mikä on se, mikä meillä ylös nousee? We can contemplate the idea during this Good Friday, which is in some sense related also to death. Voimme myöskin pohdiskella jotakin sitä, mikä liittyy kuolemaan pitkän perjantain ajatuksissa. It's the death of personality. We can say completely the personality has lost the grip. Me voimme sanoa, että täydellisesti persoonallisuus on menettänyt otteensa. In externalization of the hierarchy, DK says, the Eastern festival of Vaisakha and the Christian Day of Remembrance, Good Friday, will fade out of the consciousness of humanity in due time. Vesakin pääsiäisjuhla ja kristittyjen muistopäivä, pitkä perjantai, tulee häviämään ihmiskunnan tietoisuudesta aikanaan. They are both festivals related to aspect of the first ray of power or will. Nämä ovat molemmat juhlia, jotka liittyvät ensimmäisen voiman ja tahdon säteeseen. The abolition of the fear of death and the establishment of a close relation of the hierarchy with Shambhala will render obsolete these ancient ceremonial rites. Kuolemanpelon poistuminen ja hierarkian läheisen suhteen perustaminen Shambhalaan tulee korvaamaan nämä vanhentuneet seremonialliset riitit. But we go into this Good Friday contemplating the mystery life of the soul. Mutta me pohdiskelemme pitkää perjantaita sielun mysteerin näkökulmasta and from the aspect of initiation ja myöskin initiaation aspektista. This is indicating the initiation of the fourth and the sixth between Jesus and the Christ. Ja nämä vievät meidät ajattelemaan 4. ja 6. vihkimystä, joita Kristus ja Jeesus kävivät läpi. The Jesus story, it will now be seen, has a greater number of correspondences with the stories of former sun gods and with the actual career of the sun through the heavens. Jeesus-tarinalla nähdään nyt suurempi määrä vastaavuuksia tarinoihin menneistä aurinkojumalista ja todelliseen auringon kulkuun taivaiden kautta. So many indeed that they cannot well be attributed to mere coincidence or even to the blasphemous wiles of the devil. Niin monia todellakin, että niitä ei voida nimittää pelkiksi sattumuksiksi tai edes paholaisen herjääviksi metkuiksi. Let us enumerate some of these. Lausukaamme muutamia näistä. The crucifixion and death of the Lamb God on Good Friday, 3 days before Easter. Ristiinnaulitseminen ja lammas Jumalan kuolema pitkäperjantain 3 päivää ennen pääsiäistä. There are the nailing to a tree, on puuhun naulaaminen, the empty grave,
tyhjä hauta. The glad resurrection, as in the cases of Osiris, Attis and the others. Iloinen ylösnousemus kuten Osiriksen, Attiksen ja muiden. There are the 12 disciples, the zodiacal signs, 12 opetuslasta, zodiakin merkit, and the betrayal by one of the 12, ja yhden 12 petturuus. These are which are indicating about the stories of the sun gods. Ja nämä ovat niitä, jotka viittaavat meitä aurinkojumaliin. We have been so preoccupied with the subject of sin that we have forgotten our divinity. Me olemme niin kiinnittäneet mielemme syntiin, synnin käsitteeseen, että olemme unohtaneet jumaluutemme. And we have been so intensely individual in our consciousness that we have depicted a Savior who gave his life for us as individuals. Ja olemme olleet niin voimakkaasti yksilöitä tietoisuudessamme, että olemme kuvanneet pelastajan, joka antoi henkensä meidän puolestamme yksilöinä. Believing that he had never died, we could never enter heaven. Uskoen, jos hän ei olisi koskaan kuollut, me emme koskaan voisi päästä taivaaseen. On these truths, the Eastern Christian has placed little emphasis. Näille totuuksille itäinen kristitty on pannut vähän painoa. Dressing the living Christ and the divine nature of man, painottanut elävää Kristusta ja ihmisen jumalallista luonnetta. Assuredly, only when the best of the two lines of presented truths are brought together, epäilemättä vasta kun nämä esitetyt totuudet kahdesta linnasta on tuotu yhteen, and then reinterpreted, shall we arrive at the basic concept upon which we can take our stand without questioning. Ja sitten uudelleen arvioitu, pääsemme peruskäsitykseen, kumman puolella olemme kyselemättä. And also with the certainty that it is inclusive enough to be really divine. Ja myös siihen varmuuteen, että on riittävän kaiken sisältävää olla todella jumalallinen. Sin exists, and there is sacrifice involved in the process of adjusting our sinful natures. Synti on olemassa, ja syntisen luontomme korjaamisprosessiin liittyy uhraus. There is a death unto life, in a need to die daily, as Saint Paul says, in order that we may live. On kuolema elämään ja tarve kuolla joka päivä, kuten Paavali sanoo, jotta eläisimme. Christ died to all that had its existence in form, leaving us an example that we should follow his steps. Kristus kuoli kaikille sille, millä on muoto, jättäen meille esimerkin, että meidän pitäisi seurata hänen askeleitaan. But we in the West have forgotten the transfiguration and lost touch with divinity. Mutta me lännessä olemme unohtaneet transfiguraation ja kadottaneet kosketuksen jumaluuteen. And we should now stand ready to accept from the Eastern Christian
what he has so long believed. Ja meidän pitäisi nyt olla valmiita ottamaan vastaan idän kristityiltä, mihin he ovat kauan uskoneet. This gnosis has always been in the world. Tämä tieto on aina ollut maailmassa. Long before Christ came, the divinity of man was affirmed, and divine incarnations were recognized. Kauan ennen Kristusta ihmisen jumalullisuus on vahvistettu ja jumalalliset inkarnaatiot tunnustettu. The Gnostics themselves claimed to be custodians of a revelation which was not uniquely theirs. Gnostikot itse väittävät olevan paljastuksen vartijoita, joka ei ollut vain heidän, but which had always been present in the world, vaan joka on aina ollut olemassa maailmassa. The claim of these Gnostics was practically that the good news of Christ, the Christus, was the consummation of the inner doctrine of the mystery institutions of all the nations. Näiden gnostikkojen väite oli käytännössä, että Kristuksen hyvät uutiset oli kaikkien kansojen mysteeri-instituutioiden sisäinen opintäyttymys. The end of them all being the revelation of the mystery of man. In Christ the mystery of man was unveiled. Kaikkien niiden lopun ollessa ihmisen mysteeri. Kristuksessa ihmisen mysteeri on paljastettu. He died the death of the cross to show us in picture form and through actual demonstration that divinity can be manifested and can truly express itself only when man, as man has died in order that the hidden Christ may live. Hän kuoli ristin kuoleman osoittaakseen meille kuvannollisesti ja todellisesti, että jumalallisuus voi ilmetä ja voi todella ilmaista itseään vain, kun ihminen ihmisenä on kuollut, jotta kätketty Kristus voisi elää.
He said to his disciples, ja hän sanoi opetuslapsilleen, You know that after 2 days the Passover is coming, and the Son of Man will be handed over to be crucified. Te tiedätte, että 2 päivän perästä on pääsiäinen. Silloin ihmisen poika annetaan ristiin naulittavaksi. Then the chief priests and the elders of the people gathered in the palace of the high priest who was called Caiaphas. Silloin ylipapit ja kansan vanhimmat kokoontuivat Kaifas-nimisen ylimmäisen papin palatsiin. And they conspired to arrest Jesus by stealth and kill him. Ja neuvottelivat, kuinka ottaisivat Jeesuksen kiinni kavaluudella ja tappaisivat hänet. Then one of the 12, who was called Judas Iscariot, went to the chief priest. Silloin meni yksi niistä 12 nimeltä Judas Iskariot ylipappien luo, and said, What will you give me if I betray him to you? Mitä annatte minulle, jos minä saatan hänet teidän käsiinne? They paid him 30 pieces of silver. Ja he maksoivat hänelle 30 hopearahaa. And from that moment he began to look for an opportunity to betray him. Ja siitä hetkestä asti hän etsi sopivaa tilaisuutta kavaltaakseen hänet. When they had sung the hymn, they went out to the Mount of Olives. Ja veisattuaan kiitosvirren he lähtivät Öljymäelle. Then Jesus said to them, You will all become deserters because of me this night. Silloin Jeesus sanoi heille, Tänä yönä te kaikki loukkaannutte minuun. For it is written, I will strike the shepherd, and the sheep of the flock will be scattered. Sillä on kirjoitettu, että minä lyön paimenta ja lauman lampaat hajotetaan. But after I am raised up, I will go ahead to you, to Galilee, mutta ylös noustuani minä menen edellänne Galileaan. Peter said to him, Though all become deserters because of you, I will never desert you. Niin Pietari vastasi ja sanoi hänelle, Vaikka kaikki loukkaantuisivat sinun, niin minä en koskaan loukkaannu. Jesus said to him, Truly I tell you, this very night before the cock crows, you will deny me 3 times. Jeesus sanoi hänelle, Totisesti minä sanon sinulle, tänä yönä ennen kuin kukko 3 laulaa, sinä kiellät minut. Peter said to him, Even though I must die with you, I will not deny you. Pietari sanoi hänelle, vaikka minun pitäisi kuolla sinun kanssasi, en sittenkään minä sinua kiellä. And so said all the disciples. Ja niin sanoivat myös kaikki muut opetuslapset.
Then Jesus went with them to a place called Getsemane. Sitten Jeesus tuli heidän kanssaan Getsemanin nimiselle maatilalle. And he said to his disciples, "Sit here while I go over there and pray." Ja hän sanoi opetuslapsillensa, "Istukaa tässä, sillä aikaa kun minä menen ja rukoilen tuolla." He took with him Peter and the 2 sons of Zebedee, and began to be grieved and agitated. Ja hän otti mukaansa Pietarin ja ne 2 Zebeduksen poikaa, ja hän alkoi murehtia ja olla tuskissaan. Then he said to them, "I am deeply grieved, even to death. Remain here and stay awake with me." Silloin hän sanoi heille, "Minun sieluni on syvästi murheellinen kuolemaan asti. Olkaa tässä ja valvokaa minun kanssani." And going a little further, he threw himself on the ground and prayed. Ja hän meni vähän edemmäksi ja lankesi kasvoilleen ja rukoili. "My Father, if it is possible, let this cup pass from me. Yet not what I want, but what you want." Isäni, jos mahdollista, niin menköön minulta pois tämä malja. Ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Then he came to the disciples and found them sleeping. Ja niin hän tuli opetuslastensa tykö ja tapasi heidät nukkumasta. And he said to Peter, ja sanoi Pietarille, "So could you not stay awake with me 1 hour? Ette siis jaksaneet edes yhtä tuntia valvoa kanssani." Stay awake and pray that you may not come into the time of trial. Valvokaa ja rukoilkaa, ette te joutuisi kiusaukseen. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Henki tosin on altis, mutta liha on heikko.
Again he went away for the second time and prayed. Taas hän meni pois toisen kerran ja rukoili. My Father, if this cannot pass unless I drink it, your will be done. Isäni, jos tämä malja ei voi mennä minun ohitseni, minun sitä juomattani, niin tapahtukoon sinun tahtosi. Again he came and found them sleeping, for their eyes were heavy. Ja tullessaan hän taas tapasi heidät nukkumasta, sillä heidän silmänsä olivat käyneet raukeiksi. So leaving them again he went away. Ja hän jätti heidät ja meni taas. Two 2,000 years ago the disciples slept. Let us now step around him and be awake, as he asked us to be. 2000 vuotta sitten oppilaat nukkuivat, mutta kerääntykäämme nyt hänen ympärilleen ja olkaamme hereillä, kuten hän meitä pyysi. And let us say, ja sanokaamme, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä.
And he prayed for the third time. Ja niin hän rukoili kolmannen kerran, saying the same words, sanoen samat sanat uudestaan. Let thy will be done, not mine. Tapahtukoon sinun tahtosi, ei minun. It was the angel born under Capricorn, which came to Christ in the Garden of Gethsemane, and fused his individual will into the divine will, and thus enabled him to carry out his mission to completion. Kaudissa syntynyt enkeli tuli Kristuksen luokse Getsemanessa ja yhdisti hänen henkilökohtaisen tahtonsa jumalalliseen tahtoon, ja siten hän teki mahdolliseksi suorittaa tehtävänsä loppuun. The bridge between the holy place and the Holy of Holies was securely anchored. Silta pyhän paikan ja pyhistä pyhimmän välillä oli pitävästi ankkuroitu. The first time the will of God was established on earth. Ensimmäisen kerran Jumalan tahto ankkuroitui maan päälle. Then he came to the disciples and said to them, "Are you still sleeping and taking your rest?" Sitten hän tuli opetuslastensa luo ja sanoi, "Te nukutte vielä ja lepäätte.
See, the hour is at hand, and the Son of Man is betrayed into the hands of sinners. Katso, hetki on lähellä, ja ihmisen poika annetaan syntisten käsiin. Get up, let us be going. See, my betrayer is at hand. Nouskaa, lähtekäämme. Katso, se on lähellä, joka minut kavaltaa. While he was still speaking, Judas, one of the 12, arrived. Ja katso, hänen vielä puhuessaan tuli Juudas. With him was a large crowd, with swords and clubs. Ja hänen kanssaan lukuisa joukko ylipappeja ja kansan vanhimpia, luodaan miekat ja seipäät. From the chief priests and the elders of the people. Now the betrayer had given them a sign, saying, se, joka hänet kavalsi, oli antanut heille merkin sanoen, the one I will kiss is the man, arrest him. Se, jolle minä suuta annan, hän on se, ottakaa hänet kiinni. At once he came up to Jesus and said, Greetings, Rabbi, and kissed him. Ja kohta hän meni Jeesuksen luo ja sanoi, terve Rabbi, ja hän antoi hänelle suuta. Jesus said to him, Friend, do what you are here to do. Ja niinpä Jeesus sanoi hänelle, ystäväni, mitä varten sinä tänne tulit? Tee se. Then they came and laid hands on Jesus and arrested him. Ja niin he tulivat Jeesuksen luo, kävivät hänen käsiksi ja ottivat hänet kiinni. Suddenly one of those with Jesus put his hand on his sword, drew it, and struck the slave of the high priest, cutting off his ear.
Ja katso, eräs niistä, jotka olivat Jeesuksen kanssa, ojensi kätensä, veti miekkansa ja iski ylimmäisen papin palvelijaa ja sivalsi häneltä pois korvan. Then Jesus said to him, "Put your sword back into its place, for all who take the sword will perish by the sword." Silloin Jeesus sanoi hänelle, pistä miekkasi tuppeen, sillä kaikki, jotka miekkaan tarttuvat, ne miekkaan hukkuvat. Do you think that I cannot appeal to my Father? Vai luuletko, etten voisi rukoilla isäni? And he will at once send me more than 12 legions of angels. Niin hän lähettäisi heti minulle enemmän kuin 12 legioonaa enkeleitä. But how then would the scriptures be fulfilled, which say it must happen in this way? Mutta kuinka silloin kävisi toteen kirjoitukset, jotka sanovat, että näin pitää tapahtuman? At that hour Jesus said to the crowds, "Have you come out with swords and clubs to arrest me, as though I were a bandit?" Sillä hetkellä Jeesus sanoi joukolle, "Niin kuin ryöveriä vastaan te olette lähteneet minua miekoilla ja seipäillä vangitsemaan." Day after day I sat in the temple teaching, and you did not arrest me. Joka päivä minä olen istunut pyhäkössä opettamassa, ettekä ole ottaneet minua kiinni. But all this has taken place so that the scriptures of the prophets may be fulfilled. Mutta tämä kaikki on tapahtunut, että profeettain kirjoitukset kävisivät toteen. Then all the disciples deserted him and fled. Silloin kaikki opetuslapset jättivät hänet ja pakenivat. Those who had arrested Jesus took him to Caiaphas, the high priest, in whose house the scribes and the elders had gathered. Mutta Jeesuksen kiinniottajat veivät hänet ylimmäisen papin Kaifaan eteen, jonne kirjanoppineet ja vanhimmat olivat kokoontuneet. But Peter was following him at a distance, as far as the courtyard of the high priest. Ja Pietari seurasi häntä taaempana ylimmäisen papin esipihaan asti. And going inside he sat with the guards in order to see how this would end. Ja hän meni sinne ja istui palvelijan joukkoon nähdäkseen, kuinka lopulta kävisi. Now the chief priest and the whole council were looking for false testimony against Jesus so that they might put him to death. Mutta ylipapit ja koko neuvosto etsivät väärää todistusta Jeesusta vastaan tappaakseen hänet. But they found none, though many false witnesses came forward, mutta eivät löytäneet mitään, vaikka monta väärää todistajaa oli tullut esille. At last two came forward and said, mutta vihdoin tuli kaksi ja he sanoivat, "This fellow said, I am able to destroy the temple of God and to build it in 3 days. Tämä on sanonut,
Minä voin hajottaa maahan Jumalan temppelin ja 3 päivässä sen rakentaa. The high priest stood up and said, Have you no answer? What is that they testify against you? Silloin ylimmäinen pappi nousi ja sanoi hänelle, Etkö vastaa mitään siihen, mitä nämä todistavat sinua vastaan? But Jesus was silent. Mutta Jeesus oli vaiti. Then the high priest said to him, niin ylimmäinen pappi sanoi hänelle, I put you under oath before the living God. Tell us if you are the Messiah, the Son of God. Minä vannotan sinua elävän Jumalan kautta, että sinä sanot, oletko sinä Kristus, Jumalan poika. Jesus said to him, You have said so. Jeesus sanoi, sinä sen sanoit. But I tell you, from now on you will see the Son of Man seated at the right hand of power and coming on the clouds of heaven. Tästä edestä saatte nähdä ihmisen pojan astuvan voiman oikealla puolella ja tuleva taivaan pilvien päällä. Then the high priest tore his clothes and said, Silloin ensimmäinen pappi repäisi vaatteensa ja sanoi, He has blasphemed. Why do we still need witnesses? You have now heard his words. Hän sanoi, hän on pilkannut Jumalaa. Mitä me enää todistajaa tarvitsemme? You have now heard his words. Katso, olette kuulleet hänen sanansa. What is your verdict? They answered, He deserves death. Miten teistä on? Ja he vastasivat sanoen, hän on ansainnut kuoleman. Then they spat in his face and struck him, and some slapped him. Silloin he sylkivät häntä silmille ja löivät häntä nyrkillä kasvoihin, ja toiset sivalsivat häntä poskelle, saying, Prophesy to us, you Messiah. Who is it that struck you? Ja sanoivat, profetoi meille Kristus, kuka on se, joka sinua löi? Now Peter was sitting outside in the courtyard, mutta Pietari istui ulkopuolella esipihassa. A servant girl came to him and said, You also were with Jesus the Galilean. Ja hän tuli muuan palvelijatar ja sanoi, sinäkin olit Jeesuksen galilealaisen seurassa. But he denied it before all of them, saying, I do not know what you are talking about. Mutta hän kielsi kaikkien kuullen ja sanoi, en ymmärrä mitä sanotte. When he went out to the porch, another servant girl saw him and she said to bystanders. Ja kun hän oli mennyt ulos, toinen nainen sanoi siellä oleville, This man was with Jesus of Nazareth. Tämä mies oli Jeesus Nasaretilaisen seurassa. Again he denied it with an oath, I do not know the man. Ja taas hän kielsi valalla vannoen, en tunne tuota miestä. After a little while the bystanders came up and said to Peter, vähän sen jälkeen tulivat toiset ja sanoivat Pietarille, Certainly you are also one of them. Totisesti sinä olet yksi heistä. For your accent betrays you. Siellä kieli murteesikin ilmaisee sinut. Then he began to curse, and he swore an oath,
I do not know the man. Silloin hän rupesi sadattelemaan ja vannomaan, en tunne tuota miestä. At that moment the cock crowed, ja samassa kukko lauloi. Then Peter remembered what Jesus had said, ja niin Pietari muisti Jeesuksen sanat. Before the cock crows, you will deny me 3 times. Ennen kuin kukko laulaa, sinä 3 minut kiellät. And he went out and wept bitterly. Ja hän meni ulos ja itki katkerasti. When morning came, all the chief priests and the elders of the people conferred together against Jesus in order to bring about his death. Mutta aamun koittaessa kaikki ylipapit ja kansan vanhimmat pitivät neuvostoa Jeesusta vastaan tappaakseen hänet. They bound him, led him away and handed him over to Pilate, the governor. Ja he sitoivat hänet ja veivät pois ja antoivat hänet maaherran Pilatuksen käsiin. Now Jesus stood before the governor, and the governor asked him, "Are you the king of Jews?" Mutta Jeesus seisoi maaherran edessä, ja hän kysyi, "Oletko sinä juutalaisten kuningas?" Jesus said, "You say so." Ja niin Jeesus sanoi, "Sinä sen sanot." But when he was accused by the chief priests and elders, he did not answer. Ja kun ylipapit ja vanhimmat häntä syyttivät, hän ei vastannut. Then Pilate said to him, "Do you not hear how many accusations they make against you?" Silloin Pilatus sanoi, "Etkö kuule kuinka paljon he todistavat sinua vastaan?" But he gave him no answer, not even a single charge, so that the governor was greatly amazed. Mutta hän ei vastannut yhteenkään hänen kysymykseensä, niin että maaherra suuresti ihmetteli. Now at the festival the governor was accustomed to release a prisoner for the crowd, anyone whom they wanted. Oli tapana, että maaherra juhlan aikana päästi kansalle yhden vangin irti, kenenkä he tahtoivat. At that time they had a notorious prisoner called Jesus Barabbas, ja heillä oli silloin kuuluisa vanki, jota sanottiin Barabbaksi. So after they had gathered, Pilate said to them, kun he olivat nyt koolla, sanoi Pilates, "Whom do you want me to release for you? Jesus Barabbas or Jesus who is called the Messiah? Kummanko tahdot, että minä teille päästän, Barabbaan vai Jeesuksen, jota sanotaan Kristukseksi?"
for he realized that it was out of jealousy that they had handed him over. Sillä hän tiesi, että he kateudesta olivat antaneet hänet hänen käsiinsä. While he was sitting on the judgment seat, his wife sent word to him. Mutta kun hän oli tuomarin istuimella, lähetti hänen vaimonsa hänelle sanan. Have nothing to do with that innocent man, for today I have suffered a great deal because of a dream about him. Älä puutu siihen vanhurkaaseen mieheen, sillä minä olen tänä yönä unessa paljon kärsinyt hänen tähtensä. Now the chief priests and the elders persuaded the crowds to ask for Barabbas and to have Jesus killed. Mutta ylipapit ja vanhimmat yllyttivät kansaa anomaan Barabbasta ja surmauttamaan Jeesuksen. The governor again said to them, Which of the two do you want me to release for you? And they said Barabbas. Ja maaherra puhui heille ja sanoi, kummanko näistä tahdotte, että minä päästän? Ja niin he sanovat Barabbaan. Pilate said to them, Then what should I do with Jesus who is called the Messiah? Pilatus sanoi heille, mitä minun on tehtävä Jeesukselle, jota Kristukseksi sanotaan. All of them said, Let him be crucified. Ja he kaikki sanoivat, ristiin naulittakoon. Then he asked, Why, what evil has he done? Ja hän kysyi, miksi, mitä pahaa hän on tehnyt? But they shouted all the more, Let him be crucified. Mutta he vain huusivat entistä kovemmin, ristiin naulittakoon. So when Pilate saw that he could not do nothing, but rather that a riot was beginning, he took some water and washed his hands before the crowd, saying, ja kun Pilates näki, ettei mikään auttanut, vaan että meteli yhä yltyi, otti hän vettä ja pesi kätensä, ja sanoi, I am innocent of this man's blood, see to it yourselves. Viaton olen minä tämän miehen veren, katsokaa itse eteenne. Then the people as a whole answered, His blood be on us and on our children. Ja kansa vastasi, tulkoon hänen verensä meidän päällemme ja lastemme päälle. So he released Barabbas for them, ja niin hän päästi Barabbaan. And he handed him over to be crucified, ja luovutti hänet ristiin naulittavaksi.
Then the soldiers of the governor took Jesus into the governor's headquarters, and they gathered the whole court around him. Silloin maaherran sotamiehet veivät Jeesuksen mukanaan palatsiin ja keräsivät hänen ympärilleen koko sotilasjoukon. They stripped him and put a scarlet robe on him. Ja he riisuivat hänet ja panivat hänen päälleen tulipunaisen vaipan. And after twisting some thorns into a crown, they put it on his head. Ja väänsivät orjan tappuroista kruunun ja panivat sen hänen päähänsä. They put a reed in his right hand ja ruovan hänen oikeaan käteensä, and knelt before him and mocked him, saying, Hail, King of Jews! Polvistuivat hänen eteensä ja pilkkasivat häntä ja sanoivat, Terve, juutalaisten kuningas! They spat on him and took the reed and struck him on the head. He sylkivät häntä, ottivat ruovan ja löivät häntä päähän. After mocking him, they stripped him of the robe and put his own clothes on him. Ja kun he olivat häntä pilkanneet, riisuivat he häneltä vaipan ja pukivat hänet omiin vaatteisiinsa. Then they led him away to crucify him. Ja veivät sen jälkeen hänet pois ristiin naulittavaksi. As they went out, they came upon a man from Cyrene named Simon. Ja matkalla he tapasivat kyreniläisen miehen, jonka nimi oli Simon. They compelled this man to carry his cross. Hänet he pakottivat kantamaan hänen ristiään. And when they came to a palace called Golgotha, which means place of a skull, ja tultuaan paikalle, jota kutsutaan Golgataksi. Se on pääkallon paikka. They offered him wine to drink. He tarjosivat hänelle juotavaksi katkeralla nesteellä sekoitettua viiniä. Mixed with gall, but when he tasted it, he would not drink it. Mutta maistettuaan hän ei tahtonut sitä juoda. And when they had crucified him, they divided his clothes among themselves by casting lots. Ja kun he olivat ristiinnaulinneet hänet, jakoivat he keskenään hänen vaatteensa heittäen niistä arpaa. Then they sat down there and kept watch over him. Sitten he istuutuivat ja vartioivat häntä siellä. Over his head they put the charge against him, which read. Ja he olivat panneet hänen päänsä yläpuolelle, hänen syynsä julki. This is Jesus, the King of the Jews. Ja siihen oli kirjoitettu, tämä on Jeesus, juutalaisten kuningas.
Then 2 bandits were crucified with him, one on his right and one on his left. Silloin myös ristiinnaulitettiin hänen kanssaan 2 ryöväriä, toinen oikealle ja toinen vasemmalle puolelle. Those who passed by derided him, shaking their heads, ja ne, jotka kulkivat ohitse, herjasivat häntä, nyökyttäen päätään, saying, "You who would destroy the temple and build it in 3 days, save yourself. Sinä, joka hajotat maahan temppelin ja 3 päivässä sen rakennat, auta itseäsi. If you are the Son of God, come down from the cross. Jos olet Jumalan poika, tule alas ristiltä." In the same way the chief priest also, along with the scribes and elders, were mocking him. Samoin ylipapit ja kirjanoppineet vanhimmat pilkkasivat häntä. He saved others, he cannot save himself. Muita hän on auttanut, itseään hän ei voi auttaa. He is the King of Israel. Let him come down from the cross now, and we will believe on him. Onhan hän Israelin kuningas, astukoon nyt alas ristiltä, niin uskomme häneen. He trusts in God. Let God deliver him now. Hän on luottanut Jumalaan, vapahtakoon nyt Jumala hänet. If he wants. For he said, I am God's son. Jos hän on kerta hänen mielestynyt, sillä hän on sanonut, minä olen Jumalan poika. Two others also, who were criminals, were led away to be put to death with him. Myös 2 muuta pahantekijää vietiin hänen kanssaan surmattavaksi. Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Jeesus sanoi, Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. One of the criminals who were hanged there kept deriding and saying, Are you not the Messiah? Save yourself and us. Toinen pahantekijöistä, joka riippui, herjasi häntä, etkö sinä ole Kristus? Auta itseäsi ja meitä. But the other rebuked him, saying, Do you not fear God, since you are under the same sentence of condemnation? Mutta toinen vastasi ja nuhteli häntä, etkö sinä edes pelkää Jumalaa, sinä, joka olet saman rangaistuksen alainen. And we indeed have been condemned justly, for we are getting what we deserve for our deeds, but this man has done nothing wrong. Me tosin kärsimme oikeuden mukaan, sillä saamme sen, mitä meidän tekomme ansaitsevat, mutta tämä mies ei ole mitään pahaa tehnyt. Then he said, Jesus, remember me when you come into your kingdom. Ja hän sanoi, Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. And he replied, Truly I tell you, today you will be with me in paradise. Ja Jeesus sanoi hänelle, Totisesti minä sanon sinulle, tänä päivänä pitää sinun oleman minun kanssani paratiisissa.
From noon on, darkness came over the whole land, until 3 in the afternoon. Mutta 6. hetkestä alkaen tuli pimeys yli kaiken maan, ja sitä kesti hamaan 9. hetkeen. And about 3 o'clock Jesus cried with a loud voice, Eli, Eli, lema sabachthani. Ja 9. hetken vaiheella Jeesus huuri suureen ääneen, Eli, Eli, lama sabachthani. That is, my God, why have you forsaken me? Se on, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? And when Jesus had cried out with a loud voice, he said, Father, in your hands I commit my spirit. Ja Jeesus huusi suureen ääneen ja sanoi, Isä, sinun käsisi minä annan henkeni. Having said this, he breathed his last. Ja sen sanottuaan hän antoi henkensä. At that moment the curtain of the temple was torn in two, from top to bottom. Ja katso, temppelin esirippu repesi kahtia ylhäältä alas asti. The earth shook, and the rocks were split, ja maa järisi ja kalliot halkesivat. Now when the centurion and those with him who were keeping watch over Jesus, mutta kun 100 päämies ja ne, jotka olivat hänen kanssaan, saw the earthquake and what took place, they were terrified. Näkivät maanjäristyksen ja mitä muuta tapahtuivat, peljästyivät ja sanoivat, Truly, this man was the Son of God. Totisesti, tämä oli Jumalan poika.
But